No niin, hellure ja hellät tunteet. Tuossa meni viime viikko Amazon-projektissa From Zero to Millions. Tämä on mahtava juttu. Meni tätä sellaisessa chattailussa puolin ja toisin nyt. Tämän itse asiassa kuvassa näkyvän Alibaban kautta eri valmistajien, manufacturers. Ja tässä on nyt edennyt homma niin, että täällä on valittu muutama tuote, millä mä lähden eteenpäin. Ja tässä on nyt esimerkiksi japanilaiset paperituotteet nyt tulossa testiin Kunihiko Matsuralta. Ja miten asia on edennyt, niin mä oon vähän kasannut tällaista sheetsiä, ensinnäkin niin kuin tiedoista, mutta myös kustannuksista, ja itselleni tehnyt tämmöistä muistilistaa tänne, että onko varmasti esimerkiksi jokaisen tuotteen täytyy aina laittaa valmistusmaa, ja jos ne on pakattu tämmöisiin vaikka läpinäkyviin pusseihin, niissä täytyy olla nämä tukehtumisvaaramerkinnät, ja sitten myös, että näitä ei saa erottaa toisistaan. Itse asiassa nyt tämä kuvaake tässä alhaalla on mun edessä. Saanko mä sitä pois? Saan, mahtavaa. Eli haluan jakaa teille tällaisen pikkiriikkisen homman nimeltä japanilaiset paperituotteet hyvin varoittavana esimerkkinä. Mä olin niin innoissani, lähdin tätä tuotetta testailemaan tuonne jenkkimarkkinoille. Ja nyt tämä on semmoinen tuote, millä mä rikon ihan kaikkia ohjeita. Tämä on mun oman henkilökohtaisen budjettiini riski. Siitä syystä, että tämmöisiä ei ole vielä myynnissä ollenkaan. Ja mä näytän äkkiä, mistä on kyse. Eli mä oon nyt luonut täällä näkyy Rilbuka, se on mun brändi. Ja mä oon luonut tällaisen myyntisivuston. Ja täällä on nämä bullet points, eli tosi tärkeät faktat tästä tuotteesta. Ja sitten täällä on muutama kuva. Ja itse asiassa nämä muutama kuva, tämä on siinä mielessä vähän nyt harmillinen tämä mun budjetti, koska se, mistä Amazonissa ja kaikessa verkkokauppatoiminnassa on kyse, on kuvista. Sen lisäksi, että tietysti siellä on ne markkinat, eli ne hakusanat, mutta kuvien perusteellahan me tehdään ostoksia. Ja mulla on niin pikkiriikkinen budjetti, tämä 3000 euroa, mistä on itse asiassa mennyt jo 1000 euroa nyt ostaessa näitä, mikä barcode on suomeksi? Näitä identifioituja tuotenumeroita, ne maksaa $30 kappale. Niin mä oon niitä ehtinyt jo tuossa ostella vaikka kuinka monta. Ja mulla ei ole yksinkertaisesti mahdollisuutta taloudellisesti siihen, että mä olisin nyt lähettänyt esimerkiksi tämän yhden tuotteen valokuvaajalle, joka ammattikuvaaja olisi sitten ottanut nämä tuotekuvat. Joten mä joudun nyt lähteen, sen lisäksi, että mä pelaan aivan nyt henkilökohtaisella riskillä, niin mä joudun vielä käyttämään sitten tällaisia stokkikuvia ihan suoraan sanoen, suoraan tältä valmistajalta. Anteeksi tuo puhelimen soitto, en aio siihen vastata. Se, mitä mä oon nyt tehnyt tässä tänäänkin, on ollut muun muassa valokuvien muokkausta siten, että mä oon käyttänyt tämmöisiä ilmaisia ohjelmia. Ne stokkikuvat, mitä mä oon saanut, niin ne on ollut liian pieniä. Ja Amazonilla on tämmöinen säädös, että pitää olla 1000 kertaa jotain. Mä en tunne yhtään tätä terminologiaa. Mutta tähän kuvan kohoon liittyy, että kun jengi katsoo puhelimella tai tietokoneella Amazonin scrollaa läpi, että ne pystyy zoomailemaan tarpeeksi näitä. Resoluutio pitää olla iso. Ja sitten on pitänyt myös vaihtaa tätä taustaa valkoiseksi, koska pääkuva Amazonissa pitää olla valkoisella pohjalla. No, se mitä viime viikolla tuossa puhuttiin, mä olin ihan innoissani lähdössä jo ihan erilaisilla tuotteilla, kunnes mä sitten sain tuolta coachilta, mikä muuten sisältyy tähän kurssihintaan, henkilökohtainen konsultointi viikoittain, niin mä sain häneltä tosi kylmää kyytiä sen suhteen, että mä en voi lähteä. Mä olin ostanut jo tämmöisen barcodein tämmöiselle, mistä mä mainitsinkin jo aikaisemmin, tämmöinen breathing device, exercise device, sitten lisäksi tämmöinen migraine relief cap, eli tämmöinen niin kuin geelitäytteinen hattu,
joka voidaan laittaa siis pakkaseen tai se voidaan lämmittää mikrossa ja se auttaa migreeniin tai yleisesti päänsärkyyn ja vaikka krapulaan. Ja mä sain näistä 2 tuotteista, mä olin tehnyt ihan järjettömän duunimäärän näihin tuotteisiin, etsinyt hakusanoja ja tehnyt tosi tarkkaa niin kuin analysointia niiden perusteella. Ja molemmista tuli bännit. Mulle sanottiin, että sä et voi käyttää näitä tuotteita, että näissä on ollut porukalla ongelmia, että esimerkiksi breather-sana on trademarkattu. Ja sitten kun Amazon on tosi tiukka niissä eri lääkinnällisissä asioissa tosiaan, niin sen takia sitten tämä migreenihattukin sitten kaatui. Mutta mulla on tässä nyt muutama tuote, mitä mä oon nyt luonut tänne, aloittanut tekemään luonnoksia tänne tämä on siis Seller Central-sivu, tämä on siis myyjien hallinnointisivu omalle tuotelistaukselle. Eli mä lähden nyt eteenpäin tämän muovisen pesu. Mikä se on nimeltään? Tämmöisen back scrubber selkää puhdistajan kanssa. Se on mahtavat tällaiset niinku käsipidikkeet, millä sä voit hyvin sit hieroa sun selkää puhtaaksi. Se myös kuorii. Sitten täällä on tulossa sellaiset, mä näytän tämän myöhemmin, mutta täällä on tulossa sellaiset niin kuin, muistilappuhedelmät, jotka ne on niin kuin littanana, kun ne lähetetään, ja sitten asiakas voi ne tällainen avata, kiinnitetään klemmarilla, ja sen jälkeen ne seisoo kauniisti pystyssä pöydällä esimerkiksi. Ja sä voit sieltä ottaa aina irrallisen muistilapun, tai sitten sä voit jättää ne muistilaput siihen hedelmään itsellesi muistiin. Vähän vaikea selittää, mä kerron siitä myöhemmin. Sitten oli tämä tuote, minkä mä äsken näytin, ja sitten löytyy myös tämä korealainen vähän niin kuin kinnas, jolla hierotaan sitten kasvoja puhtaaksi ja kuoritaan. Loistavasti esimerkiksi itse ruskettavan poistaa tämmöinen kuorintakinnas. Ja tähän mä oon lisännyt sitten ekstrana vielä semmoisen samasta materiaalista valmistetun tämmöisen selänkuorinta. Mikä sen nimi nyt sitten ikinä onkaan? Back scrubber belt. Ja tässä on niinku se, minkä takia viime viikolla ei tullut viestiä, johtui siitä, tai tätä videoa, johtui siitä, että mä oon vaan odotellut. Tässä vastaillaan, aikaerot Kiinaan ja Japaniin on ollut huomattavia. Sitten kun sä laitat yhden kysymyksen, niin mä en ole osannut toimia tarpeeksi ammatillisesti. Mä en ole esimerkiksi koonnut tämmöistä niin kuin, vaikka PDF:ää heille niin kuin tosi spesifisti, että please vastatkaa kaikkiin kohtiin, vaan sitten mä oon huomannut, että sieltä on jäänyt jotain pois siitä mun alkuperäisestä tämmöisestä niin kuin tarjouspyynnöstä, ja sitten joutuu aina yksitellen heittelemään. Se on ollut ihan sikatyölästä, mun on se pakko sanoa. Mutta näillä edetään, ja nyt seuraavaksi mitä tapahtuu, on se, että tämä tulee olemaan tällä viikolla jo, tai viimeistään ensi viikolla markkinoilla, ja sitten lähdetään tekemään sitä kampanjan optimointia, eli maksetaan Amazonin sisäistä mainontaa, ja se on tämmöinen, että joka kerta kun asiakas klikkaa sitä sun tuotetta, niin sulta menee rahaa siitä. Ja sitten lähdetään miettimään, että keräämään sitä dataa, että onko tämä semmoinen, minkä kanssa kannattaa nyt jatkaa. Ja tämä on nyt ekana tulossa. Mä edelleen odotan täällä näihin muihin tuotteisiin nähden, niin täällä ei ole esimerkiksi vielä ollenkaan, niin näitä ei ole lähetetty, tätä kuorivaa kinnasta. Nämä on kyllä maksettu, mutta he ei ole vielä lähettänyt. Myöskään African Net Sponssetti ei ole lähetetty. Nämä pop-up-menos, tämäkin on maksettu, ne ei ole vielä lähettänyt. Ja sitten täällä on muutama tuote, joita mä lähden heti työstään sitten jälkeen. Mutta eletään jännittäviä aikoja, mutta yksi sellaisista niin kuin perse edellä puuhujutuista taas ihan huolella on se, että mun ensinnäkin budjettiin, jos me peilataan, 3 000 € ja mä sanoin, että mä oon siitä noin 1 000 käyttänyt, niin valitettavasti se johtuu siitä, että kaikki, keitä mä kontaktoin, noin valmistajat, niin he sanoivat, että heidän minimirajansa on joku X määrä. Ja vaikka täällä on vaikka, että tässä nämä on niitä hedelmämuistilappuja, niin mä oon ottanut 20
settiä, sisältäen 5 eri hedelmää. Ja näitä on yhteensä 100 kappaletta. Mut hei, price per unit. Nämä on ihan naurettavia hintoja, mitä ne pyytää sit näin pienistä eristä. Ja sitten toinen on tää lento, millä ei ikinä lähetetä tavaraa Amazoniin Kiinasta, jos haluaa tehdä jotain tuottoa. Mutta tässäkin on ihan naurettavaa, että miettikää, $63 makso nämä tuotteet, mutta $120 sitten taas tämä lentorahti. Mutta mä korostan, nyt tämä aloitus on tarkoitus vaan kerätä sitä dataa, selvittää, että onko tähän markkinaan edes järkeä oikeasti lähteä. Mulla on vielä se 2 tonnia siellä ja mä uskon, että tämä tulee riittää. Mutta eli niin kuin tästä vaikka näkee, niin mä en ole vielä tehnyt, mä en ole toisesta tiedostosta vielä selvittänyt kaikkia hakusanoja tarkasti. Ja sitten niiden perusteella tehdään tietysti noi tuotelistaukset. Mä oon tehnyt ne nyt vähän sillä räiskimällä menemään. Mutta perse edellä puuhujuttu tarkoitti sitä, että esimerkiksi tuo Japani, mulla oli mä sain ihan noottia viime viikon maanantaina mun tältä mentorilta, että ihan oikeasti Vilma, nyt rupeat tekemään. Unohda ajattelu, rupeat tekemään. Mä rupean tekemään, mä teen niin kovalla drivilla, niin kovalla vauhdilla, että mä unohdin kysyä. Esimerkiksi nämä täältä. Anteeksi, onkohan siinä Made in Japan merkintää? Tai anteeksi, olisinkohan voinut saada tämän hengenvaarallisen tarran tänne? Tai, no tämä ei tietysti kuulu, kun mä oon siis tehnyt aikaisemmin töitä. Do not separate, this is a set. Ja tämä on kaikista tärkein tieto, mitä Amazonin varastoon voi mennä, jos haluat myydä setin. No, mä oon aikaisemmin tehnyt 1,5 vuotta Maverade-nimisen brändin kanssa, joka myy niitä salkopalloja jenkkeihin. Mä oon kertonut tästä. Ja tää oli brändi rekisteröity ja trademarkattu jenkkeihin brändi oli trademarkattu. Ja silloin kun nämä trademark-asiat ja brändirekisteröinnit on kunnossa, niin silloin pystyy tekemään paljon isompia asioita. Ja mä itse asiassa luulin, mä en tiennyt, vaan mä oletin, ja se on suuri virhe, että mä voin tehdä tämmöisen setin, myydä settinä, että 4 tuotetta ostat yhdellä napin painalluksella. No sitten mulle selvisi, että eihän sitä niin voi tehdä. Sori. Mun ajatus tästä 5 tuotteen setistä, jota myydään hintaan $14,99, joka jättäisi kuitenkin karvavaja $5 per myyty setti mulle voittoa, meni ihan helvetin kankkulan kaivoon. Anteeksi mun ruma kielenkäyttöni, mutta jos mä joudun myymään $4,99 tuotetta, jolla ei ole vielä edes mitään todennettua markkinaa, sen tuotekulut on jo maksanut $3 per kappale. Ai miksi? No sen takia, että tämä määrä on niin naurettavan pieni. Niin ne pyytää sikana enemmän. Ja miettikää siihen päälle vielä sitten 50, eli 30 tuotetta maksoi $90 ja siihen päälle vielä $50 lentorahdista. Hei, jos mä pyytäisin vaikka 10 € tästä yhdestä ainoasta tämmöisestä pop-up memopätsistä, missä on näitä tämmöisiä post-it-lappuja, niin mä jäisin silti miinukselle. Mutta ja miksi tämä on niinku rikkoo kaikkia rajoja, tämä tuote on se, että tässähän on yksi maailman suurimpia, no en tiedä maailman suurimpia, mutta tunnetuimpia brändejä, tämä Post-it. Sitä sanaa ei saa käyttää ollenkaan. Tai mä oon oikeudellisesti pulassa. Eli mä kiertelen ja kaartelen, niin käytän tämmöistä sticky notes-juttua tuolla Amazonissa. Tämä tulee olemaan tosi mielenkiintoinen projekti. Mutta katsotaan, miten homma lähtee. Toivottavasti, kun mä teen ensi viikolla uuden videon, niin mulla olisi sitten vähintään tämä tuote jo markkinoilla, että me päästäisiin optimoimaan sitä, mitä se tarkoittaa, se kampanjoiden optimointi, ja miten sitä lähdetään keräämään sitä dataa, jonka perusteella tehdään päätöksiä, että lähetetäänkö edes toista settiä ollenkaan, ja ehkä 4. setin jälkeen vielä sit mietitään, että onko tämä semmoinen tuote edelleenkään, että kannattaa tilata vaikka 10 000 kappaletta. Näillä mennään. Mutta
Tähän piti lisätä Made in juttu. He pelasti mun nahkani. Mulla mentori sanoi, että tajuatko Vilma, että jos ei siellä lue Made in joku maa siinä tuotteessa, niin Amazon hylkää sen suoraan, kun ne saapuu varastoon. Se menee suoraan roskiin. Mä olin aivan kauhuissani. No, ne pelasti, mutta ne sanoi, että kyllä niissä lukee takana Made in Japan. Hyvä. Mutta nyt tää jää nyt tää tukehtumisvaara juttu riskiksi. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta hei, aina mennään posin kautta. Siitähän elämässä on kyse. Ja omille mokille on pakko pystyä nauraa. Myös niille, että on mennyt rahaa ja aikaa, kymmeniä tunteja hukkaan tuotteisiin, joista sanotaan, että älä lähde tällä eteenpäin. Mutta toisaalta parempi se oli